Yle Radio Suomi, ajan tasa. Opetusministeri Jukka Gustafsson ehdottaa tämän aamun Keskisuomalaisessa, että työuria voitaisiin pidentää lopettamalla opiskelijoilta hanttihommat. Opiskelijoiden tekemät työt sopisivat hänen mukaansa paremmin matalammin koulutetuille ja näin avautuisi uusia työpaikkoja. Opiskelijat voisivat käyttää aikaansa opiskeluun. Puhelimessa on nyt opetusministeri Jukka Gustafsson. Hyvää aamupäivää. Joo, hyvää huomenta vaan. Mitä ovat nämä työt, joiden parista haluatte opiskelijat pois? Joo, mä eilen kun olin Lahdessa, niin en kyllä muistaakseni käyttänyt termiä hanttihommia, vaan kun siellä kysyttiin ja käytiin keskustelua siitä, miten opintoaikoja voitaisiin lyhentää, niin siinä yhteydessä korostin sitä vahvasti, että opintotuen tulisi olla nykyistä kannustavampi ja että opintotuki tulisi uudistaa tukemaan enemmän sitten ihan tämmöistä päätoimisto-opiskelua ja nopeampaa valmistumista. Ja minulla on ihan selvää, että on hyvä, että opiskelijat tekevät erityisesti opintojen loppuvaiheessa sen tyyppistä työtä ja vähän työharjoittelua, joka sopii siihen opiskeltavaan aiheeseen ja opiskelukokonaisuuteen. Mutta nostin kyllä siinä esille myöskin sen, että kun tiedän, että paljon opiskelijat tekevät sitten sen kaltaista työtä, joka ei nyt palvele sitten sitä tulevaa työtä ja ammattia, ja osa näistä töistä, mitä he tekevät siivoustöissä, kaupan kassoilla ja näin, niin sopisivat sitten kenties paremmin muille. Että tavallaan tämän tyyppisestä kokonaisuudesta oli kysymys. Mutta kaikki työt on kuitenkin tehtävä. Ja jos nyt töitä aletaan jaotella niihin, jotka sopii paremmin matalammin koulutetuille ja sitten niihin töihin, joita opiskelijat voisi tehdä, niin onko meillä varaa arvottaa töitä tällä tavalla? Joo. No sanotaan ihan näin, että mä oon kyllä viimeinen henkilö ikään kuin töitä arvottaa tässä mielessä, kun teitte, että mulla on itselläni takana pitkä linja, että on aloittanut ihan teollisuuden, niin sanotusta hanttihommista teollisuudessa ja rakennuksilla, että minä en niin kuin sillä tavalla niitä nyt arvoota sanan niin kuin tässä mielessä. Minusta vaan on yhteiskunnallinen tosiasia se, että meillä on ihmisiä, joilta puuttuu ammatillinen perustutkinto, ja tietysti toivon, että monet suorittaisi niitä, mutta että meillä on sitten kuitenkin kansalaisia ja ihmisiä, jotka sitten eri syistä eivät ole ammatilliseen koulutukseen hakeutuneet, ja ajattelisin ihan noin olevan yhteiskunnan kokonaisedun kannalta hyvä, että opiskelijat valmistuisi noin aikataulussaan ammattiin tai tutkintoon, ja heiltä sitten vapautuisi työpaikkoja muille ihmisille, ja en nyt halua tässä erityisesti korostaa mitenkään tätä matalammin koulutetuille, etten arvuuta ihmisiä heidän koulutuksensa mukaan, mutta käytännössä nyt on näin, että osa opiskelijoiden tekemistä työtehtävistä on semmoisia, että niissä nyt pärjää sitten vähän vähemmälläkin koulutuksella ja tätä kautta osaamisella. No sanoitte opetusministeri Jukka Gustafsson jo sen, että haluaisitte kehittää opintotukea niin, että se kannustaisi opiskelijoita opiskelemaan ja valmistumaan. Minkälaisia uudistuksia kaipaatte opintotukea ihan käytännössä? Lisää rahaako? No nämä opintotukiasiathan kuuluu kulttuuriministeri Arhinmäelle, mutta tuossa muutama kuukausi sitten
erään haastattelun yhteydessä toin esille semmoisen kehitysmallin, että kun opiskelijat osin ymmärrettävästi pelkäävät nostaa opintolainaa, niin minusta voisi hyvin ajatella sellaista opintotukimallia, jossa tämä lainan takaisin maksu olisi kytketty tai sidottu sitten opintojen jälkeiseen työhön ja mahdollisesti jopa ansiotasoon, että sitä sitten niin kuin maksettaisiin takaisin sen mukaan, kun on töissä ja suhteessa sitten siihen palkkaan ja ansiotasoon. Koska näen kuitenkin niin, että kun me tiedetään, että valtiontalous on siinä tilassa, mikä on, että en uskalla ja rohkene luvata mitään opintorahan olennaista lisäämistä, vaan opintotuki jatkossakin muodostuu opintorahasta ja opintolainasta. Ja jotta opiskelijat sitä opintolainaa rohkenis nostaa, niin sen takaisin maksu voitaisiin kytkeä vahvemmin sitten opintojen ajan jälkeiseen työllistymiseen. Tällaisen ehdotuksen olette siis tehneet. Kiitos opetusministeri Jukka Gustafsson. Kiitoksia.